Ja sit jatkuu Helsinki Northern Lights, NHL 25 franchise mode. Just pelattu eka kaus loppuun, jäätiin just playoffeen ulkopuolelle ihan muutamalla pisteellä. Rahantuloa ei voi estää! Saman tien tulee Seppo kuulokkeisiin ihan täysillä. Chester, kiitos paljon 1 euron lahjoituksesta, iso kiitos. Mutta nyt on varaustilaisuus edessä ja sitten kesä. Eli neuvotellaan sopimuksia, ketkä jää Northern Lightsiin ja ketkä ei. Eli aloitetaan heti varaustilaisuus. Ja jos tää sarja on, et ole katsonut edellisiä jaksoja, niin mä tein siis uuden NHL-joukkueen NHL, suomalainen NHL-joukkue. Ja ainoa sääntö tässä franchisessa on se, että puolet joukkueesta pitää olla suomalaisia. Okei. Muuten ihan normi franchise-mode. Jes, Nashvillellä on draftin eka varausvuoro. Katsotaan nopea tää drafti nyt niinku läpi. Nyt mä menin kyllä treidaamaan. Nyt ollaan ihan väärässä paikassa. Mutta mä näytän teille, ketä täällä on saatavilla. Näytän varausluokka. Täällä oli siis 1 huippupelaaja. Eli huippu on niinku paras mahdollinen, mitä tässä pelissä voi olla. McDavidit, Rantaset. Tai hyvä, kun mä sanon Rantasen McDavidin jälkeen, mutta kaikki nämä on huippupelaajia. Eliittipelaajat sit nousee yleensä johonkin 90 plus miinus. Huippupelaajat tosiaan menee 95 plus. Aika hyvällä todennäköisyydellä. Ja draftissa on muutamia eliittipelaajia ja sitten tosiaan 1 huippupelaaja ja sitten muuten aika tuntematonta. Tää Kotajärvi mua kiinnostaa, koska tosiaan puolet mun jengistä pitää olla suomalaisia. Mä tarvin vähän suomalaisia prospekteja varsinkin noille myöhäisille vuosille. Kykyetsijän sijoituksen mukaan tää jatka oli 19, mutta sen potentiaali on tuntematon. Kykyetsijät ei ole oikein tehnyt duunia, että onko tää kuinka hyvä. Mulla oli siis varaustilaisuudessa 14 varaus, eli ei ole ihan näitä alkuvarauksia, en mä ajatellut treidata näihin kärkipikkeihin, joten simuloidaan suoraan mun varaukseen ja lähdetään siitä. Katsotaan, ketä tuolla menee kärjessä, mitä potentiaaleja siellä nyt ensinnäkin meni. Eli Tallakson ihan, siis huippupotentiaalia ja äijä 78 overall. Mä luulen, että me tullaan näkemään tota äijää jonkun verran tässä franchisessa, varsinkin myöhempänä kautena. Tää on siis toisen kauden kesä ja mä pelaan 5 kautta. Sitten on paljon eliittipelaajia. Michael Misa oli tuttu Montreal franchisesta. Eklund eliitti. Sitten alkaa top 6, top 4. Täällä on 1 Frondeli eliitti 74. Se on ollut aika hyvä haku. Mutta sitten on tai meidän varaus. Sieltä 14! Meillä ei ole scoutit tehnyt tosi huonoa duunia. Mulla olisi ehkä vähän enemmän pitänyt käskeä näitä. Meillä ei ole oikein ketään varmaa täällä. Täällä on varmoin top 6 hyökkäjän potentiaaleja, eli todennäköisesti nousee sinne plus minus 85, mutta se ei ole ehkä sitä, mitä mä oon ekalla rundilla hakemassa kuitenkaan. Mitä chatti sanoo? Pitäisikö ottaa Kotajärvi? Se on suomalainen kuitenkin, ja täällä ei ole mitään varmaa valintaa, niin tää on riski joka tapauksessa. Mua ehkä pikkasen kiinnostaisi. On siellä joku käynyt sitä skauttaamaskin. Kotajärvi. Tää on ihan oikea prospekti. Piti oikein käydä Googlen kautta. Ota. Kotajärvi kova. Joo, no siellä chatilla on aika selkeä mielipide. Nyt jännitetään. Onks, mikä se on? Top 4 pakki. No. No. Top 4 69 overall. Ihan ok. Pari kautta, niin se voi olla NHL-rosterissa. Ihan ok, ei mikään farssi, mutta ei tietenkään ollut mikään top 2 pakki tai mikään eliittipotentiaali. Ei. Mutta hei, pitkä drafti. Mä en oikein viime vuonna treidannut mitään näitä mun draft-pikkejä, eli mulla on käytännössä koko drafti siis jokaisella kierroksella nyt valintoja tehtävänä. Täällä on Engreen, heti seuraava suomalainen. Onko Toni Engreen aito prospekti? Chatti voi kertoa, en ole ihan varma. Mä luulen, että mä jatkan noilla suomalaisilla. Ekana vuonna mä draftasin kaikki pelaajat suomalaisiin. Mä luulen, että mä pidän toisen kauden samana, koska tosiaan puolet jengistä pitää olla suomalaisia. Se on tosi hyvä, jos mä saan näitä suomalaisia kehitettyä NHL-rosteriin. Enkreen top 6 pakki, mutta toisella kierroksella niin ei täällä ole varmaan parempia. Ei ole oikein Enkreeni, okei. Niin tää on jännä siis. EA laittaa ne joitain luotuja prospekteja draftiin ja sitten jotkut on oikeita. Lisää, mitäs Kuhta! Onko Kuhta aito? Tässä vaiheessa mun ei tarvi enää yhtään jännittää näistä. Täällä on niin harvinaista löytää ketään semmoista jalokiveä, että mä otan vaan nyt suomalaisia loppudraftin ja ehkä hyvältä tuurilta, että löytyisi joku. Kuhta on alinkuus hyökkää pieni potentiaali, eli siitä nyt ei oikein ole mihinkään. Sitten loppudraftikin vaan suomalaisia. Mä voisin noin veskaritkin katsoa nopeasti.
Täällä on itse asiassa kykyjen etsijän suosituspelaajia pari. Noista tähdistä näette, että se on kykyjen etsijän suosima pelaaja ja maalivahtaja Marjamäki. On kassareitakin. Otetaan vaikka toi... Mä kokeilen tätä kykyjen etsijän suosimaa, koska... Jos kykyjen etsijä suosittelee, niin pitää niitä työntekijöitä välillä kuunnella. AHL top 2. Alright. Tää oli jo 6. kierros. Ja sitten seuraava varaus on mun viimeinen, eli 7. Rimpinen. Totta hei! Totta! Onks Rimpinen mennyt? Mä oon ottanut Rimpisen ihan täysin. Rimpinen on tainnut mennä jo. Mutta hei, siis Rimpinen kuulostaa ajatuksena kivalta, mutta probleema on, jätkät, se, että Rimpisen potentiaali tässä pelissä on varamaalivahti. Mä otin sen siihen Montreal franchiseen. Se varamaalivahti, se ei ainakaan Montrealissa kehittynyt yli 75 5 vuodessa, eli niin hieno kuin se onkin, se Rimpinen, niin se ei tässä pelissä ehkä ihan samalla lailla toimi. Otetaan täältä nyt joku suomalainen. Se oli itse asiassa joku varma AHL top 2 pakki. Se ei oo... Se on ihan ok. Iilis Marila. Noin, ja siinä oli drafti. Mutta nyt päästään siihen jännittävään osioon. Ai, täällä on vielä yksi. Nimittäin pelaajien sopimuksiin. Ketkä pelaajat tarvii uudet sopparit ja ketä me halutaan sainata. Ja sitten tietenkin päästään kesän top 6 markkinoille. Nyt meni sekaisin top. Tää pelaaja oli top 6 potentiaali top 6 markkinoilla. Miten 7 rundilla saa top 6 potentiaali pienen hyökkäin? Tuo oli itse asiassa todella hyvä haku. Mutta joo, siinä oli koko varaustilaisuus. Jatketaan. Ja nyt on mielenkiintoista. Ketä siellä toisen kesän off-seasonillakin on siis saatavilla? Ekalta vuodelta mehän saatiin Marner tähän joukkueeseen. Voi Marner. IRLS Marnerille ei mene vahvasti, mutta tässä pelissä menee, nimittäin kattokaa. Marner nousi kaudessa 95 overalliin. Tää äijä on ihan pysäyttelemätön. Huippupelaaja, ja mä kävin katsoa tämän trade-arvon aikaisemmin. Se on ihan täydessä. Eli Marner on käytännössä niinku paras mahdollinen pelaaja tällä hetkellä saatavilla. Sitten tietenkin Marco Rossi tuli mun viime kaudella treidasin kesken kauden. Herra on 89 overall noussut parilla, tosi hyvä. Eli ensi kaudella suurin osa pelaajista on vielä kiinnitetty. Mutta hei, nyt mennään pari päivää eteenpäin, niin päästään noihin ufiin. Tuolla on vielä noin nykyiset sopparit jäljellä porukalla, jotka päättyy tähän päivään. Kykyjä etsiä sopparit lopussa. Käydään nää kiinnittää nopeasti. Otetaan siitä vaikka... no mulla on vielä 18. No eihän mä nyt näitä enempää tarvii. 18 riippuu. On todella hyvä. Noniin, sit jatkosopimuksia. Solmi jatkosopimuksia. Eli kysymys nyt kuuluu, ketkä on ufia? Björkstrand, hei, muistatteko te Björkstrandin rankkarin Detroittiin vastaan ekalla kaudella, kun oli pakko tehdä, että päästään playoffeihin? Ei vaan niin kuin lähe. Ei Björkstrandin lähe ollenkaan. Mä luulen, että Björkstrandilta ehdottomasti... tästä ajasta mä luulen, että mä haluan luopua. 5 milliä 4 vuotta. Mä sanon suoraan Björkstrandille ei. Ehdottomasti pois. Jotain muutoksia pitää tehdä tää jengi. Björkstrand tulos. Muista se valmentaja. Joo, katsotaan coachikin kohta. Ehdottomasti tarvitaan uusi coachi. Jamie Benn pelasi hyvän viime kauden, mutta fakta on se... Rahantuloa ei voi estää! Oho! Japi! Maane on ihan hirveetä jätettä niin kuin on Torontokin. No ei me nyt tarvita. Kiitti Japi 6 eurosta. Ja Jamie Benn 33 maalia viime kaudella, mutta kauden lopussa, kun mä otin Benin pois kokoonpanosta, jengi pelasi paremmin, joten ehdottomasti Ben pois. Sitten Kaapo Kakko, eliittipotentiaali, RFA, tarjous on vain 2,5 milliä. Paljon Kakko pyytäisi niinku ilman RFAta? Katsotaan. No 2,5 milliä 2 vuotta. Ihan tosi simppeli, mennään vaan sillä. Kakko palaa tänä iltana asiaa. Kakko ei pyydä käytännössä mitään, toi on aivan loistava. Täällä on Mikkolaa, Kivirantaa. Ehdottomasti nämä suomalaiset kiinnitetään, koska puolet joukkueesta pitäisi olla... siis puolet joukkueesta pitäisi olla suomalaisia, niin me tarvitaan näitä äijä. Mutta Kiviharju aika paljon pyytää jopa, 2,2 milliä. No, mennään sillä, tarjotaan sopimus. Sitten Mikkola ehdottomasti. Mikkola varmaan paras suomalainen pakki Heiskasen lisäksi, jota me voidaan saada tähän jengiin. Pyytää 2 vuotta.
2,65, se on ihan hyvä Mikkolasta, 82 overall. Jees, Armialla on vielä soppari jäljellä. Texier RFA, Thompson RFA. Voidaan saada noi RFAt. Tai no, emme kyllä tarvita Texieria. Vapautetaan Texier. Sitten Thompson, mikä on potentiaali top 6 pakki. Emme oikein tätäkään ja tarvita, mutta RFA on vaan millin, niin sainataan sekin. Räty, RFA, ehdottomasti otetaan tuosta Puustinen. Kyllä, suomalaiset RFA-tarjouksilla. Näin, Järventiä. Kaikki suomalaiset vaan jengiin, koska me tullaan tarviin näitä tässä franchisessa. Tuomala, sama juttu, RFA. Mä vähän penään tätä Tuomalaa. Tai Tuomaala. 74 overall, 22-vuotias, mutta top 6 potentiaali. Eli top 6 pitäisi kyllä mennä sinne 85 overalliin. Noin. Eli mä luulen, että toi Tuomala voi ottaa vähän isokin steppejä tässä lähikausina. Ruotsalainen. Mä nyt sain nämä suomalaiset, vaan tää voi olla joku AHL-jyrä, jos ei sitten muuta. Jes, ei varmaan tarvi sit muita sainata tuolta. Mennään päivälle eteenpäin, katsotaan mikä tilanne, sainaako suomalaiset. Kiviranta hyväksyy, Mikkola hyväksyy, Kakko hyväksyy, loistavaa. Kyllä mä tiedän, hei miettikää kun suomalainen joukko olisi NHL:ssä, mikä etu niillä olisi sainaa suomalaisia pelaajia. Totta kai suomalaiset haluaa pysyä Suomessa. Eli tällä hetkellä meillä on muuten palkkakattoa 25 miljoonaa. Huhhuh. Kyllä mä kesälle haluan säästää tota. Ja ei ollut montaa sopparia, mitä piti tehdä. Eli ensi kaudella keskushyökkäjät, Rossi 1, sentteri, Granlund 2, Kotkaniemi Sisikas. Se on loistava sentteriosasto ja Räty vähän niinku kärkkyy siellä pelipaikkaa takana. Lundell pelaa laidassa. Sitten laitahyökkäjiä. Vasempia laitoja ei ole. Eli meillä on Kiviranta ja sitten on Foligno, jolle mä tein dealin off-seasonilla. Tai trade deadlineilla vaihoin tähän äijään. 37-vuotias. Tää on hyvä semmonen 3-4 äijä, varsinkin niinku myöhemmin kaudella playoffeissa. Tarvitaan kokemusta. Mä en kyllä mitenkään tee sille 2 vuoden diiliä. Mut 1 vuosi 2 milliä, mä voisin hyväksyä Foligno, mutta en yhtään muuta sitten. Chatti huutaa maalivahtia. Joo, katsotaan veskari. Mä katon nyt vaan nämä pelipaikat. Eikä Kakko Armia, Kakko kakkoseen, Marrer ykköseen, Armia neloseen. Eli me Kakko voisi myös pelaa 3. Eli me tarvitaan 2. tai 3. pelaaja. Mitä chatti sanoo? Kakko, se rooli on 3. hyökkääjä, mutta sillä on pieni eliittipotentiaali. Eli jos se pelaa tykkikauden, se voi nousta. Annaks mä Kakolle roolia 2. vai 3. ensi kaudella? Se ei pelannut vahvaa viime kautta, mutta mä voisin antaa sille iso rooli, jos mä haluaisin. Sitten puolustajat. Paljon 2. Okei. Jengi haluaa Kakkoa 2. On siellä vähän 3. No, katsotaan vapaista pelaajista. Onko siellä jotain parempaa tai sopivampaa jengiä, mutta jos ei ole, mä annan Kakolle mahdollisuuden. Puolustajat Peace, Spurgeon, Sandin, Mikkola, Hakanpää. Aivan täysin samat kuin viime kaudella. Aivan täysin samat. Jokiharju Hakanpää pakkipari oli vaan aivan kauhea tosta loppukaudesta. Mutta mä nyt kuitenkin solmin molemmat jatkodiileihin ja mä katon. Pystyykö mä parantaa? Hakanpää haluu 3 milliä per vuosi. Rahantuloa ei voi estää! Japi. Mikäs on Joakim Kemel overall ja potentiaali, pitäisköhän sun harkita sen hankkimista? Kemmeli overallin potentiaali. Pitää katsoa. Mä tarviin lisää nyt prospekteja ehdottomasti. Mä en tiedä itse asiassa Kemmeli overallin ja potentiaalia. Mä en tiedä, Rahantuloa ei voi estää! No nyt tulee. Moi taas. Moi hioi, miten menee? Kiitos 2 eurosta ja kiitos Japitas 6 eurosta. Mä kokeilen Hakanpäälle 2,7 milliä 3 vuotta. Vähän on paljon 3. pari äijästä, mutta se on paras puolustava puolustaja Esa Lindelin lisäksi, jota Suomesta löytyy tässä pelissä. Ja sitten, paljon te kysytte maalivahtia. Mä en muista. Ai. Gustafsson on free agent. No tähänhän meidän rahat menee. Simuloidaan nyt päivällä eteenpäin. Eka Foligno hyväksyy täydellistä. Hakanpää. Minun on hylättävä tarjouksesi. Siinä ei ole mitään erityistä vikaa, mutta minusta minun on vain testattava vapaita pelaajamarkkinoita. Okei, no selkeä. Lähe Hakanpää menee. Ei oli muutenkin aika säkki viime kaudella. En edes haluta sua tänne näin. Sitten.
Eli kokoonpanosta tällä hetkellä, mulla on vieläkin palkkakatos 22,5 milliä. Mä luulen, että mä menen Samuel Veskarille ensi kauden, Gustafsson ja Annunen. Mun mielestä on ihan ok. Mitä? Gustafsson haluu no move clausein ja 8 millin sopimuksen. Siis viime kauden jälkeen. Aivan katastrofi. Alle 91%. 3 päästöttöjen maalien keskiarvo. Entäs Urho Vaakanainen overall ja potentiaali? Mun mielestä Vaakanainen on top 6 pakki. Muistan kattoneeni Montreal franchisessa. Tai jossain muistan nähneeni. Ja noin 80 overall. Kiitos Chester. Ei voi estää! Koko aika tulee. Ja hävisin juuri, kiitos 2 eurosta. Muista signata ne sun varatut pelaajat. Muista signata ne sun varatut pelaajat. Kyllä. Annunen, tehdään RFA, se on vaan milli. Hei, chatti, saatte päättää. Sainataanko Gustafsson? Lähdekö mä neuvottelemaan Gustafssonin kanssa vai ei? Jatketaanko Gustafssonilla vai ei? 8 milliä kuulostaa todella isolta. Mä en ehkä itse lähtisi tähän, mutta katsotaan mitä te haluatte. Ei, joo, ei, uusi veska. Saros. Pitääkö Juuse, laita menee Gustafsson. Heitä pois, ei saa mustaa kiinni. Se on just näin. Helsingin Northern Lights, jos ei saa mustaa kiinni, niin se on siinä. Sinne lähtee. Ja tämähän meinaa sitä, että meillä on 22,5 milliä kesälle. Eli nyt on sit iso kesä tulossa. Eli sentterit meillä oli, me tarvitaan pari laituria. Armia, Kakko, Marner. Eli me tarvitaan 1 laita tonne. Sentterit meillä oli, Kiviranta. Me tarvitaan 2 laitaa, 1 pakki ja maalivahti. 2 laitaa, 1 pakki ja maalivahti. Muistuttakaa mua. Lasketaan vielä suomalaiset, niin mä muistan monta rosterissa. Jokiharju 1, Mikkola 2, Annunen 3, Kakko 4, Armia 5, Kiviranta 6, Mikke 7, Lundell 8, Kotkaniemi 9. Okei, tää on selkeä. Mä tarviin 1 suomalaisen, 2 laituria, 1 pakki, 1 maalivahti. Noin. Sitten vielä, hei, valmentajahan nyt on se iso. Eli me tarvitaan valmentaja ja sitten kesältä hankintoja. Eli meillä on tällä hetkellä väliaikainen NHL-päävalmentaja. Nyt mennään sitten solmiin. Toivottavasti joku joukko olisi antanut niitten coachille mono. Katsotaan nyt mistä mä löydän sen. Mistä mä löydän coachit? Onko se valmentajahenkilökunta? Siellähän mä olin just. Hei, mistä mä löydän coachit? Mä oon nyt ihan pihalla. Täällä on pelaajahaku, sopimukset. Ei oo täälläkään. Pitääkö mun mennä tohon off-seasonille? No mennään off-seasonille, se nyt ei oo tänään ja murhe muutenkaan. Eli solmis sopimuskauden loppu. Olen päättänyt hyväksyä joukkojen perustarjouksen. Kiitos Aatu. Mä koen, että susta on varsinkin jämäkenttiä vielä potentiaalia tässä lähivuosina. Coachi vasta free agentteja aikana. Okei. Tää on selkeä. Noniin, mutta tää on nyt se tärkein, koska meillä on 22 milliä palkkakatossa. Ketä täällä on? John Carson, Alex Tuch, Mike Matheson. Aika... Meillä on ihan jäätävän määrä rahaa ja aika huono free agent-klassi. Nää on kyllä kaikki ufii. Marshment, Zuccarello, Trouba, Garland, Robinson. Okei. Ja mites maalivahdit? Maalissa Demko, Gustafsson, Bobby. Jos me tarvitaan niinku vaikka vuodeksi pariksi kassaria, niin Bobby vois olla. Oikeesti. Bobby vois olla. Bobilla on Stanley Cup-kokemusta ja sit siihen ei tarvitse sitoutua pitkään. Demko sama juttu. Mielenkiintoista. Chatti haluu Sarosia, mutta Saroksen pitäisi treidata. Okei, no mut lähdetään rakentaa. Alex Tuch siis olisi loistava pelaaja meille, mutta kaveri pyytää 11 milliä, eli me ollaan niinku aivan liian kaukana toisistaan. Me tarvittiin pakkia. Mike Matheson ei välttämättä olisi huono. Ei olisi ollenkaan huono. Joo, Marshment olisi hyvä täyteäijät.
Laine. Mä tarviin sen yhden suomalaisen. Hei, täällä on Tolvanenkin. Mä tarviin 2 laituria, Tolvanen Laine. Mua kyllä vähän sytyttää nyt. 6 milliä, 5 milliä. Laine ehdottomasti haluu tänne. Kattokaa, Laine kiinnostusorganisaatiossa on maksimissa. Patrik Laine, se on siinä. Laine Tolvanen, mä yritän sainaa tätä duoa. Eli Laine, aika paljon kyllä, 6 milliä pyytää. Noniin Pate. Pitää soittaa Patelle, missä mun puhelin on. Hei, puhelin tuolla. Rahantuloa ei voi estää. Lainee Fortti kamuksia ostan noil tikkareita. Kiitos paljon. Noniin. Yhdistää. Hei, olen kuullut hyviä asioita organisaatiosta. Ne olen ehdottomasti kiinnostunut tulemaan mahdollisesti osaksi joukkuetta. Joo, Laine, joo. Olemme erittäin kiinnostunut, Laine, sinusta. Erittäin kiinnostuneita. No niin, Laine, keskustellaan sopimuksen ehdoista. Joo, 4 vuotta on hyvä. Mä oon valmis, Laine, sitoutua sun long term. Siis me ollaan nähty NHL:ssä, kun sä oot niinku semmosessa hyvässä mindsetissä, sä tykkäät ympäristöstä, mistä pelaat, täällä olisi paljon suomalaisia, että sä saat tulosta. Kemel ois loistava laituri sulle sinne, käy se hommaa, pystyykö tuol vie saamaan ohjukoutsiksi. Sehän olisi, kun saisi Jokisen coachiksi. Kiitos paljon, Japi, 6 eurosta, mä vastaan kohta. Palkan lähtötasoksi ajattelisin 6,250. Ei. Hei, Laine, mä tykkään äijästä, mutta tää on ylihinta. Tää on ehdottomasti ylihinta. Voimmeko yrittää löytää joukkueystävällisemmän palkan tässä? No niin, kyllä. Kyllä. Kun katsotaan, missä olemme nyt, olen valmis neuvottelemaan paikasta. Miten suurta leikkausta harjoitamme? Loistavaa, Laine, loistavaa. Kyllä, hei. Oikeesti, semmonen mitä ei olisi semmonen 500 000 pois per kausi? Mikä fiilis? En pidä tarjouksesta kovinkaan paljon sellaisena kuin se on. Minulla on joitakin peliaikavaatimuksia. Okei, selkeä. Jos sä otat vähemmän palkkaa, niin se on ok. Sä haluat pelata kakkoskentässä. Joo, hoidetaan homma kotiin, Laine. Tämä yleinen keskustelu on hyvä. Noniin, kiitos, Laine. 500 000 pois Laineesta, 4 vuotta, 575. Katsotaan, hyväksyykö. Saa pelata top 6 roolia. Laine kotiin Helsinki Northern Lights. Ja sitten Tolvanen oli toinen. Eli Tolvanen. Kiinnostusorganisaation ei ole iso. Se pyytää vaan... Mä tarjoa sille vähän ekstraa, jos se tulisi. Pyytää vaan vuoden soppariin. Mulla on vuodeksi rahaa, siis antaa vähän ekstraa. Mä annan Tolvaselle vaan vuoden ekstraa, koska se ei ole ekstraa, koska se ei ole kiinnostunut tästä organisaatiosta. Ei, kun tää on RFA. Okei, sori. Eli Tolvasta ei pysty. Koko aika, Seppo. Ootko selvinnyt jo siitä, että Toronto tippus taas eikä päässyt K4 kanssa kappiin asti? En oo selvinnyt Toronton siis kesästä tai putoamisesta, en millään tavalla. Mutta onneksi Marner todennäköisesti lähtee menee ja Torontoon tulee muutoksia. Okei. Okay. Ja hei, mä katon sen kuparin kanssa. Kohta. Mä en tiedä, missä kupari pelaa. Mut joo, Laine ensimmäinen. Totta kai me tarvitaan sitten toinenkin laituri vielä. Eli Laine 1 ja sitten me tarvitaan toinen. Laine 4 vuodeksi. Marchment tällä hetkellä dominoi. Kertokaa chatti, mikä laituri tällä hetkellä näyttää hyvältä teille? Ei voi estää. Herra jestas! Mä syön hyvin tänään. Seppo rauhoitun nypiärkele. Kiitos paljon, äijät. Kiitos ioi. Täällä olisi Garlandin sukkarilla on Marshmentia, Robinsonia, Erik Robinson, Björkstand, joka me päästettiin Eberle. Tosiaan Tolvanen oli RFA, niin siitä ei tullut mitään. Suterperron. Erik Haula voisi olla hyvä, mutta meillä on kyllä aika täynnä noi bottom-ketjujen äijät. Garland vaan. Kato se Garlandin palkka. No joo, Garlandi. Mitä? Okei. Aivan käsittämätön. Garlandin palkkapyyntö on 2,5 milliä. Herra jestas. Mä laitan mä voin tarjota sille 3 milliä. Mikä tää? Kuinka halpa diili?
sama kokonaisuus kuin Laine, mutta pyytää puolet vähemmän. No niin, Garland, mä oon valmis tähän soppariin ihan any day. Mielenkiintoista. No niin, ja sitten me tarvitaan tosiaan se yksi puolustaja. Ketäs täällä? Kesselring, Radish, Evans. Radish, Evans halusi tosi paljon tähän jengiin. Matthews, Trouba. Trouba olisi hyvä. Vähän kovuutta, siis ollut New York Rangersissa joukkueen kapteeni. Toisi semmoista hyvää väkevyyttä kyllä tuohon puolustukseen. Mutta me tarvittais kyllä rooleilta top 6 pakkia eikä top 4 pakkia, nyt kun mä mietin. No, Trouba olisi kyllä iso hankinta. Mä katon Troubaa. 6 vuotta, 4 vuotta, 6 milliä, jos Trouba hyväksyisi. Ja ei ole mitään lausekkeita, niin tää on ihan hyvä. Okei, hei, nyt on isoja kaloja. Nyt on Laine, nyt on Garland, nyt on Trouba. Okei? Ja sori, maalivahti muuten unohtu. Kyllä mä oon nyt sitä mieltä tällä hetkellä. Ei voi estää! Herra jestas. Buda sinne pakistoon sieltä ja se Joakim Kemel joukkueeseen kanssa. Japi on kyllä iso Kemmel-fani, ketä mä tiedän. Kudas sinne pakistoon. Katsotaan Trouban jälkeen sit, mikä olisi plan B. Demko vai Bobby? Demko vai Bobby? Demko olisi kyllä pidempää ykköskassari. Bobrovski olisi semmonen täyteveskari vaan vuodeksi pariksi. Mut sillä on Stanley Cup-kokemusta. Musta tuntuu, että tää jengi ei niinku vielä... Saatte chatissa sanoa, Demko vai Bobby? Rahantuloa ei voi estää! Kyllä Toronto viimeistään 2125 mennessä voittaa kapin. Me ollaan kaikki haudassa silloin. Kiitos 10. Iso kiitos 10. Toivottavasti ei mene niin pitkään, se olisi kyllä erittäin masentavaa. Demko sisään. Noniin, jes. Demkolla on varmaan enemmän trade-arvoakin, kyllä, kun se haluu no move clausen. Mut oikeesti Demko, siis 2 vuotta 7,5 no move clause. Mä oon ihan ok tän kanssa. Mä en pysty treidaan Demkoa Sarosta. Mä tiedän, että te huudatte sitä Sarosta. Mä tiedän, mutta mä en usko, että mulla on mahdollisuus saada Juusea. Ei mulla trade-assetteja, ellen mä saa Demkoa niin kuin ilman lauseketta. No itse asiassa mä kokeilen saada Demkoa ilman lauseketta vähän isommalla ei voi sopparilla. estää! 8,3 milliä 2 Joko vuotta. kuulit, että joku haluaa, että katsot Ilman lauseketta. Kemelin? Hävisin juuri, kiitos 2 eurosta. Joko kuulit, että joku haluaa, että katsot Kemelin? Rahantuloa ei voi estää! Mitä täällä tapahtuu? Tää on käsittämätöntä. No sitten me katsellaan haudasta Viaplaytä. Jees. Kiitos ihan 2 eurosta. Totta. Hei Rane, Saroksella on no move clause. Hyvä pointti. Eli mä en voi edes treidaa Sarokseen tässä pelissä. Jes. Sitten simuloidaan eteenpäin. Katsotaan ketkä sainaa ja ketkä ei. Ja sitten katsotaan sitä coachia. Hyvältä näyttää tällä hetkellä, mutta totta kai meidän on pakko käyttää tämä raha nyt fiksusti off-seasonilla ja meidän pakko saada nämä hankinnat. Vegas antaisi kakkosrundin pikkiin Jollesta, mutta ei me nyt Jollesta luovuta. Come on hei. Mennään päivällä eteenpäin. Trouba hyväksyy, okei. Todella iso lisä ja fyysinen lisä puolustukseen. Tää on aivan loistavaa. Kenen kelkassa nyt kun Toronto out? Miro, kiitos 2 eurosta. Kenen kelkassa nyt kun Toronto out? Mä oon Dallasin kelkassa. Dallasin kelkassa. Olis se hienoa, että Finnish Mafia voittaa. Mä en toivo Floridalle back-to-backia, vaikka sielläkin on suomalaisia. Trouba. Garland! 6 vuotta 3 milliä. Tää oli aivan uskomaton. Aivan uskomaton. Ja Demko meni Floridaa. Älä viitti. Ai. Okei. Mut mä vieläkin ootan sitä Lainetta. Laine ei ole vastannut mitään. Ja sitten veskari. Okei. Bobby oli se plan B. Meidän on pakko saada Bobby. Ihan pakko saada Bobby. Haluuks mä antaa Bobille 2 vuoden sopparin? 6 milliä. Mä voin antaa tän Bobille, mutta mä todella toivon, että se ei huonone. Rahantuloa ei voi estää! Seppo on ihan liekäis. Voittaako jopa San Jose ennen Torontoa? Voittaako jopa San Jose ennen Torontoa? No, jos se tapahtuu, niin en tiedä mitä tee. Ai Laine sainas.
Okei, sori, mulla meni ihan ohi. Eli Laine Sainas, noni, loistavaa. Eli sit me tarvitaan vaan maalivahti. Ja sittenhän meillä on jengi siinä. Nyt please Bobby, come on. Kuka muu tarjoaa sulle Suomeen pelaamaan, hei? Yes, come on Bobby. Noni, meillä on veskari, loistavaa. Sitten me tarvitaan vaan coachi ja me ollaan valmiina kauteen. Nyt tuli hyvä fiilis. Kukaan ei sanonut mulle ei, paitsi Demko, mutta Bobby oli kuitenkin aika saman tasoinen, vaan vanhempi. Niin tää on ihan ok. Nyt vaan pitää toivoa, että Bobby ei huonone. Mä en oo ensi kaudesta huolissani, mutta sit toisesta kaudesta ja 6 millin pahvi. Mä oon siitä pikkasen kyllä huolissani. Mut palkataan henkilökuntaa. A+ päävalmentaja. Ei voi estää. Aivan loistavaa. Joakim Kemel. Joakim. Japi, sä oot nyt niin paljon lahjoittanut, että mulla on pakko katsoa se Kemeli. Missä jengissä Kemel pelaa? Jelle. Jees, tää on pakko saada. Valmennuksen budjetti. Mikä mun pudu on? Venäs nyt. Nähdäänkö mä tosta se? Henkilökunnan budjetti. Ei mulla ole budjettia! Mihin meidän henkilökunnan budjetti on mennyt? Miten mä saan lisää pudua? Mulla on 1,9 milliä budjettia. Eihän mulla ole rahaa tähän äijää. Ai, ei mulla ole varaa kuin B-coacheihin. Tää on huono. Tää on tosi huono nyt. Saunailta. Onks jengin saunailta vienyt noin paljon? Kaikki turhat coachit pois. Joo, ei se auta. Nyt pidetään mun on pakko saada kyllä toi A+-coach. Toi olisi ihan sairasta. Okei, katsotaan. Valmentaja henkilökunta. Mut ei nää kukaan tienaa paljon. En mä saa ikinä tarpeeksi rahaa, että mä saisin sen. No, ei voi mitään. Eikö sitä budjettia pysty nostamaan jotenkin? Nyt mennään siihen, että mä pelaan omistajamodea aikaa kertaa. Eli mä niin on vastuussa sitä jengin niin budjeteistakin ja näin. Niin mä en nyt ole ihan varma, pystyykö mä itse muuttaa tota. Katsotaan mitä täällä on. Mennään vähän jengin talouteen. Pelipaitoja, joukkueen sijoitukset ja myynnit. Areenan muokkaus. Tästä muuten joku sanoi, että mun areena oli huonossa kunnossa viime kaudella. Mä en tiedä mitä se tarkoittaa. Niin, tää on custom paikka. Käy siellä budjetin säädöissä. Budjetista saa säädöt. Okei, loistava. Noniin. Budjetin säätö. Päivitä ja ylläpidä. Toimintabudjetti. Onko se tää? Pelaajien palkat. Kykyjä etsiä. Valmentajan budjetti. Hei! Nyt! Miten mä saan lisät? Joo, hei. Nyt ihan sikana lisää tätä. Mistä? Ei me tarvita mitään kykyjen etsijöiden matkustusta tai kykyjen etsiä. No kykyjen etsijän palkkoja meillä on. Mainostuspromot, areenan toiminnot. Kaikki minimi, että me saadaan coachi, hei. Me halutaan voittaa. Mainostusminimi. Varoja jäljellä. Mä saan vähän lisää. Se on maksimissa jo. Rahantuloa ei voi estää. Ei oo totta. Ape Jämsen. Nime laittoi 12 €. Kiitos paljon. Jämseeni. Jämseenkin olisi kyllä kova tähän jengiin. Okei, nyt vaan täytyy äijät hyväksyä. Siis tää on ihan uskomatonta. Sul jäi Annunen ottamatta. Sulla jäi Annunen ottamatta. Annunen on RFA, sitä ei tarvi miettiä. Katsotaan nyt muutenkin näitä omistajajuttuja, että onks mulla täällä mitään tehtävänä. Joo, kato, mulla on nää kioskit, punaisella huutomerkillä kaikki, parkkipaikkoja ei oo. Parkkipaikkoja, tiedätkö ne maalit? Maalit hävii sieltä niin, ja joukkojen myymällä se ei oo pelipaitoja. Ei herranjestas. Päivitetään. Nää pitää fiksa. Kioskit. Ei oo varaa päivittää tai ylläpitää kioskia. Surkeasti menee. Okei, katsotaas nyt ihan Japi pelkästään sun takia, niin mä menen kattoo sen Kemmelin. Eli ehdota vaihtoa. Katsotaan Nashville ja Joakim Kemmel. Tässä muuten näkyy hyvin meidän joukkojen vaihtoarvot. Eli Mitch Marnerhan on selkeä meidän jengi ykkönen. Oli kyllä ihan stiilisaada toi kesällä. Mutta ketään muuta meidän jengissä, niin ei oo mitään ihan jäätäviä vaihtoarvoja. Mä sanoisin, että tällä hetkellä meidän jengi ensi kauteen on vähän... Tää oli loistava haku! Nashville haluu luopua Kemmelistä. Eliittipotentiaali 21-vuotias 75 overall. Oho!
Ja Nashville haluu luopua. Tässä on ihan ykkösen äijä meille paris vuodessa. Okei. Kuka lähtee Kemmeliin vaihdos? Mut mun pitää kyllä luopua jostain nykyisestä. Okei. Noniin, mut katsotaas nyt. Mulla taitaa olla 1 top 6 hyökkääjä liikaa. Mulla on Lundell. Top 6. Laine oli top 6. Ja Garlandi. Garlandilla oli ihan jäätävä diili. Mut kyllä mä nyt Garlandista luopuisin, että mä saan Kemmelin. Totta kai. Niin, Kotajärvi on ok. KK menee. Ai Kakko menee. Meinaakko? Ei kai. Kyllä mä annan Kakolle chanssi. Mä heitan Garlandin menee ihan sen takia, että se rooli on top 6 hyökkääjä. Ja ne pelaa vähän niinku Patenkaa samaan rooliin. Ja siihen ei mahu 2 pelaajaa. Niin mä laitan Garlandin tohon. Ja musta tuntuu, että Nashville haluaa enemmän tota kanssa. Ja vaihtoarvot Kemmelistä Garlandiin suoraan ei oo iso. Voitte vielä sanoa chatissa, jos te vaihtaisitte Laineen mieluummin, mutta en kyllä ehkä ite lähtisi siihen. Vaikka parempi soppari Garlandilla onkin. Katsotaan, kenestä Nashville on kiinnostunut. Ei täällä oikein oo Armia, Kiviranta. Thompson oli RFA, se on vähän turha. Mä voin sen heittää tohon kylkeen. Thompson, Garland, Kemmeli. Kuinka Ei kaukana voi ollaan? estää! Nyt se Jämsen jengi. Ja niin, kiitos 12 eurosta. Nyt se Jämsen jengi. Huhhuh. Ei ainakaan Garlandia. Laine ulos. Onks jengi nyt tosiaan sitä mieltä, että Laine mieluummin kuin Garland ulos? Kirjoittakaa chattiin nyt. Laine ulos vai Garland ulos? Se on jompikumpi nyt. Laine, Garland. On tiukkaa! On kyllä tiukkaa! Laine, Garland. Tää on ihan 50-50. Oh my god. Kotkaniemikin voisi olla kyllä. Mut Garlandin Laine pelaa samaa pelipaikkaa. Siihen ei mahdu 2. Tee äänestys. Sori, mitä mä teen äänestyksen? Onks tää joku vote? Sori, mä en tiedä mitä YouTubesta tehdään äänestystä, niin annetaan olla. Mä yritän chatista lukea vaan. Tää on ihan 50-50 Garland vai Laine ulos. Hei, homman nimi on nyt se, että me ollaan suomalainen organisaatio. Me ei voida heittää Patrick Lainet bussialle. Niin se vaan menee nyt. Thompson, eli RFA, top 6 pakkipotentiaali, ja Garlandi, Kemmeliin. Meneekö läpi? Vaihto hylätty. Okei, mä luulen, että mä saan tän läpi ihan, mä lisään tähän jonkun, tiedätkö, 4, niin mä oon aika varma, että tää menee läpi. Sanjo CS kauden 4, sieltä niin. Ja vieläkin hylätty. Oho, Tammenpää ulos. Jees. Hiki ulos. On kyllä vähän, kieltämättä vähän sääli. Mä oon saanut Garlandin tommoseen stiiliin ja sit mä oon vaihtamassa sitä pois, mut hei, Suomi-lasit. Mä annan munkin 4 ensi vuodelta. Joakin Kemmeliin. Vieläkin hylätty. Huhhuh. Okei, nyt rupeaa menee kyllä vähän liian jotenkin niinku, liian hintavaksi tää homma. Chatti käy ihan kuumana, Tammenpää ulos, tekee vääriä päätöksiä jatkuvasti. Mitä farssia täällä tapahtuu? Mä oon jo surullinen. Joku 2031 ykkönen vaan. Niin, no joo, ne haluu ensi vuodet mun 3. Kyllä mä saan ton Kemmelin tuot haettua. Eli siis mä muutenkin mietin tossa. Mä tarviin kyllä. Siis mulla on. Okei, mä yritän vähän kerää itteni. Tää on nyt semmoista sekoilua. Okei. Siis kun nyt homma on se, että jos mä poistan Garlandin, niin se meinaa sitä, että mulla vapautuu 1 paikka mun NHL-linarissa. Mutta tää on niinku, vähän niinku probleema, minkä mä saisin fiksattua tässä Kemmelissä. Eli mun kakkoskentän roolihyökkäjille, pelaajia, jotka vaatii pelaavan kakkoskentässä, niin on Lundell, Granlund, Laine
ja Garland. Mulla on 4. Niin mun on pakko vaihtaa niistä joku, niinku oikeesti. Tai muuten tää jengi, mä oon huomannut edelliskausilla, että sulla ei voi olla top 6 hyökkäjiä kolmoskentässä, tai niillä menee ihan ripmoti. Kiertelee ja kaartelee kuin dupasi, nyt toiminta. Noniin, okei, toiminta, noniin hei. Ei, nyt loppuu tää, okei, jos mua verrataan ja Kyle dupasiin, niin jollekin on raja. Tosta noin Helsinki Northern Lightsin 3. Mä heitän sen Thompsonin tänne. Nyt ruvetaan, mä katon chattia liikaa, nyt tehdään omia ratkaisuja. Thompson tosta noin, ehdottomasti sinne niin Thompson, joo. 3 oli tossa noin. Sitten otetaan täältä näin. Jos ne ei 2 4 hyväksynyt, niin ne ihan varmasti hyväksyy 4 ja 3. Tosta noin 4, noin. Ja hanaa vaan. Hylätty vieläkin. Ei se mitään. Me ollaan nopean toiminnan miehiä. Sitten niin Sanjo se 4. Saatte 3, 4 Thompsonin. Joo! Ja sieltä läpi. Nyt oli nopea toiminta. Jokin Kemmel on joukkueessa. Me simuloidaan seuraavan kautta ja mä otan vähän vettä. Ei se kummempaa. Jos halutaan joku pelaaja, niin sit se haetaan tuolta kuleksimasta. Tammen päälle mono. Jengi kirjoittaa mediassa. Ihan katastrofi. Eka kehutaan, että on niinku kaikkien aikojen Garland-diili. Kaikkien aikojen Garland-diili. 6 vuotta 3 milliä per vuosi. Ja sitten pidetään puolet kalliimpi Patrick Laine joukkueessa. Sulla ei nyt ykkösen vasenta laitaa. Okei, no mutta katsotaan. Me voidaan tehdä lisätreidejä, jos tarvitaan. Justus Annunen sai tarjouksen, joka on sisällöltään 1-2-50 yhdestä vuodesta. Pelaajan hävittelevä sitten Tauhon Tampa Bay Lightning. Joo, ehdottomasti. Kyllä me vastataan tarjoukseen Annusesta. Mä haluan pitää Annusen. Ehdottomasti. Ja Kiviranta-armia et ole saamassa. Mä haluan nyt nähdä tän jengin, ketä mä oon solminut paperilla, niin tossa niinku ketjuissa. Että miltä se jengi niinku oikeasti näyttää, sit, kun kaikki on niinku paikoillaan. Jäms, Aatu ykkösen vasempaa. Mikä on Jämsenin potentiaali tässä pelissä? Mun mielestä mä oon aika varma, että se on oikeasti joku AHL tai joku. Jos sen väärin muista. Tuomala, joo, hyväksyy tarjouksen, loistavaa. Äijän suomalainen Peter de Boer. Mä toivon, että toi meinaa niinku hyvää juttu. No se on varmasti kivempaa pelata Forttia Laineen kanssa. Se on just näin, Pate. Tuu tänne näin. Tässä on teidän reaktio, kun mä sain Garlandin 3 millille per vuosi. Sitten mä pidän saman overallin Laineen puolet kalliimmalle. Oh my god, bro. Oh, hell no, man. What the... Yes. Kausikorttien markkinointi on päättynyt. Olemme myyneet seuraavan määrän uusimisten mukaan. On. 90%. Klubi, kato, totta kai klubisiitit, klubipaikat 90% myyty. Alakatsomot, yläkatsomot, aitiot, kaikki on 90% myyty. Aivan loistavaa. Aivan loistavaa. Tammenpää, olen antanut sinulle ylimääräistä rahaa tulevalle kaudelle viime vuonna ansaitsemasi tuoton perusteella. Lisään 0. Mitä helvettiä? Mähän on tiedonut enemmän tässä livessä, mitä sä annat mulle. Olisipa. Oli. Eihän toi oo mitään. Omistajan odotukset. Näytä omistajan tavoitteet. Joo, mä katon coachin seuraavaksi. Haluan meidän ansaitsevan vähintään 89% odottamastani. Okei, mä en tee mitä toi meinaa. Haluan 23 loppuun myytyä areenaa tänä vuonna. Joo, kyllä. Kotikaukalomme on uskottava. Viime vuonna, toi on kyllä totta, omistaja. Me ei viime vuonna voitettu kotipelejä, me voitettiin paremmin vierais. Kotikaukalon puolustaminen on tärkeää kaltaisemmalle joukkueelle. Hankin 22 kotivoittoa, kyllä. Olemme lisäävän joukkojen kemia 5 yksikköä arvon 80. Katsotaan, tarvitsemme lisää klubsiit paikkaa. No ne oli melkein loppuun myyty, eihän niissä nyt ole mitään. Jes, mennään kohta katsoa kapteenit ja toi kokoonpano, mutta nyt Mun on nyt pakko ennen kauden alkuun niin hoitaa tää coachitilanne. Tää nyt on jollain tavalla parannettava. Mä en voi lähteä B-coachilla kauteen. Täällä on vieläkin tää A+:n jelle, mut kun mulla ei oo rahaa. Mulla ei oikeesti oo rahaa. Mulla on millirahaa, henkilökunnan paikat. Onks tää peli palkannut mun puolesta jonkun? Mitä? Hei, mitäs tää nyt on?
Kuka on mennyt mun puolesta nyt solmiin jotain henkilökuntaa tänne? Peli on palkannut mulle joku Konssin päävalmentajaksi. Ei jees. No niin. Omistaja hei. Tää on sun syy. Mä en oikeesti saa parempaa coachia. Mä en saa parempaa coachia tuolta vaikka mä itse solmisin sen, niin mä luulen, että mä menen tolla. Siis mulla on B-coachi, mutta kertokaa vaikka kommenteissa sit liven jälkeen, mä voin sitä ajatuksella katsoa, että miten mä saan niin kun budjettia hyvään coachiin. Te sanotte mulle, että vaan A-coachilla voi pärjää, mutta mä en tiedä, miten saa A-coachin. Mä oon niinku aivan hukassa. Mut vielä ennen kenttien muokkausta, niin ne meidän kioskit ei toimi vieläkään. Kyllä nyt kioskin pitää päivitä ja ylläpidä. Onks meidän budjetti vapautunut tähän näin? Kioskit. Joo, kyllä kioskit pitää nyt fiksaa. Ja hei, parkkipaikkoja pitää vähän päivittää. Eihän se nyt yhtään mitään, jos... Ja katsomot, kaikki pitää korjaa. Korjataan klubipaikat. No niin, ei. Vessat ei toimi. Suomessa on kaikki nyt huonosti. Mä tarviin lisää toimintabudjettia tähän näin. Eli miten mä saan tästä näin? Areenan toiminnot. Joo, paljon lisää areenan toimintoja. Nyt pitää areena saada fiksattua. Noin. Käytetään se lisäbudjetti siihen. Saanko mä nyt alakatsomoa päivitettyä? Korjaa just näin. No, yläkatsomot ja aitiot ja vessat jää nyt vähän huoltamat, mutta se ei haittaa. Sitten, kauden kentälliset. Onks tää parempi jengi kuin viime kaudella? Vai ei? Kuinka hassi oli Garland trade? Suosittelemat kentät. Marner, Rossi, Lundell, Foligno, Granlund. Niin kun mä puhuin siitä, että mulla on 4 pelaajaa kakkoseen, niin mä en laskenut sitä, että joku niistä pelaajista olisi pelannut ykköskentässä. Eli tässä nyt kävi kyllä hassi. Mutta mähän sanoin, että Kaapo kakko, oikeasti kakko Granlund Laine voisi olla ihan hyvä kakkoskenttä. Eikö? Tässä kentässä ei vaan kukaan osaa pelaa oikeata laitaa, ja se on ongelma, joten ehkä ei olekaan näin. Very interesting. Kotkaniemi ehdottomasti 3. Kotkaniemi Kiviranta 2, se on hyvä. Laine Granlund, Foligno, Kiviranta. Nekin on molemmat 3. kentän rooleja. Nyt pakko tehdä muutoksia. Foligno Kotkaniemi 2 on kyllä +2. Kyllä mä sain enemmän plussaa kuin viime kaudella. Robi Järventie 4. kentässä. Pitäisikö antaa chanssi? Voimahyökkääjä. Suomalainen vielä. Mä saisin mun Suomi-kiintiönkin. Tai Aatu Räty. Kummalle mä annan chanssi? Hei, Räty vai Järventie 4? Mä voin kyllä katsoa tota kohta. Sitten on Sandin Peach. Kuka täältä puuttuu? Jokiharju. Räty se kasvaa joku 88 overall. Okei. Räty. Jes, mä laitan Rätyn. Rahantuloa ei voi estää! Käy kattoo se Jämsen. Katso se Jämsen. Mä voin nopea katsoa, jos mä menen kohta varmaan tekemään jotain tradeja muutenkin. 4 Räty, sisikas armia. Mennään vaikka sillä. Homman nimi nyt on se, että me kyllä todennäköisesti tarvitaan joku Rahantuloa ei voi estää! Kemel rosteriin ja Jämsen joukkueeseen kans pystyykö noita sun ääniefektejä saamaan mistään? Japi, kiitos 12 eurosta. Kemel Roster ja Jämsen joukkueeseen. Siis nämä ääniefektit, mä oon tiedätkö, kaikki ladannut YouTubesta, tallentanut koneelle ja sitten täältä tulee. Mistä täällä on erotuomari tarkkailija? Mut pakisto on mielenkiintoinen. Mä haluun Mikkolan Jokiharju 3. pari. Se on loistava 3. pari. Ja nyt nää näyttäisi tosi hyvältä. Ehkä se ongelma, mikä tästä taas tulee, mikä mulla on monesti ollut franchiseissa, on se, että mulla on nyt Mulla on nyt liikaa taas raitin puolustajia. Eli Spurgeonin, Peachin tai Truban pitäisi pelaa vasemmalla puolella, mutta mä menen keskustelemaan tästä asiasta kohta. Puolustus näyttää tosi hyvältä. Mä en koskisi mun puolustukseen. Hyökkäyksessä mä tarviin just sen Garlandin. Kyllä niinku täytyy sanoa, että oli ihan katastrofitrade. Valmentajien budjetilla ei ole väliä, voit signaa. Linksu 2 euroa. Valmentajan budjetilla ei ole väliä, voit sainata. Oikeesti? Ai voin? Hetkinen. No lähdetään testaamaan. Nyt on paljon juttuja. Tammenpää, missä olit kun nämä tradeit alkoi? Aina tää sama joukko tekee huonoja tradeja. No niin just.
Fanipojan raivoissa. Okei, nyt pitää paikata toi Garland jotenkin. Mä sen kemmeli, tiedätkö, superchatista laitetaan paine, tulee rahaa taskuun ja sitten sanotaan, että hoida se kemmeli. Niin kyllä mä hoidin se kemmeli. Nashville halusi luopua siitä eliittipotentiaalia. Tää on bisnestä, näin tää menee välillä, mut me paikataan tää tilanne. Nyt siis joku sanoi, että ei ole väliä tuolla henkilökunnan budjetilla. Niin kokeillaan. Jos mä voin sainaa sen coachin, niin sit mä tietenkin, totta kai mä haluan sen. Eli Jelle, otetaan tosta noin. Mennään budjetti leveäksi vaan. 5 kautta 6,5 milliä. Kamo Jelle. Katsotaan mitä tapahtuu. Ja sitten. Okei, chatti. Joo tai ei. Läheks mä hakee jollain tradeillä vielä extra top 6 hyökkääjää vai kokeillaanko me tätä jengiä kauden alkuun ja katsotaan miten lähtee? Yes or no? Simppeli. Joo vai ei? Pelaanko tällä vai treidaanko? Trade. Jos tehdään tämmönen kompromissi, jos muilla joukkueilla on annettavia pelaajia, joku sopiva hyvä, niin sit mennään sillä. Mut jos ei oo, niin sit kokeillaan tätä Linaria kauden alkuun. Lindholm, siellä on pakki. Nyt mulla tuli idea, että mä voisin treidaa yhden raitin pakin johonkin Lindholmiin muuten. Siinä vois olla ideaa. Hetkinen, nyt ihan nopeasti käydään kurkkimassa. Lindholmi. Eiks mä voi treidaa? Mitä ihmettä? Miksi mä voin treidata? No, katsotaan kohta. Lindholmi. Se laituri nyt on iso. Laituri. Ei oo Colorado. Ei oo tuolla. Mitäs Dallas? Pikku Mikko Rantanen. Ei sentään. Joo. Tää olis Taylor Hall ja Patrick Kane. Just tämmösiä, mä saisin vuodeksi semmosen top 6 hyökkäjän. Tää olisi täydellinen. Mä tarviin vasenta laitaa. Kane ei osaa pelaa vasenta laitaa. Niin se olisi enemmän toi Halli. Mutta katsotaan vielä, onks muita jengejä. Taylor Hall on kyllä aika hyvä haku oikeesti. Hall 3 vuotta jäljellä. Eikö se ollut 1 vuosi? Katoinko mä ihan väärin? Niin, semmonen 1 top 6 laituri, ei voi ihan hyvä estää. diili. Bunting. Sun pitää heittää vanha coachi kans pois ennen myö. Sun pitää vanha coach heittää kans pois. Okei, Linksu, kiitos paljon 2 eurosta. Buntingilla oli kans soppari jäljellä. Se kane olisi kyllä vuodeksi. En mä usko, että se pelipaikalla Sam Ben. Hei, ei todellakaan, sä vedit Stolarsin levyksi noissa poffeissa. Okei, mut mulla on tässä idea. Ensinnäkin mä haluan katsoa sen Lindholmin. Ja sit se Patrick Kane olisi vuoden. Se olisi ehkä semmonen, mitä mä tarviin. Niin, se on totta, Hallilla on 3 vuotta jäljellä. Okei. No ei varmasti ota Bennettiä, hei. Te tiedätte, ketä jengiä mä kannatan. Te tiedätte, mitä tapahtui Game 2. Bennett tulee sinne Stolarsi. Tiedätkö ei kuule kuuloonkaan tuu. Ei kuuloonkaan tuu, että Sam Bennett pelaa mun joukkueessa. Jämsen sinne joukkueeseen nytten oikeesti. Niin. Okei, katsotaan trade. Ensinnäkin Bostonissa oli todella mielenkiintoinen. Lindholmi. Niin se on no move clause. Okei, että mä vois vaihtaa siihen. Kiitos Nipe 12 eurosta. Sitten, kyllä se Patrick Kane. Jos me johonkin treidataan, niin se olisi Patrick Kane. Vuosi jäljellä iso diiliä, mutta trade-arvo on varmaan todella pieni. Just näin, kun se on paljon, se on vanha äijä jo, mutta sillä on playoff-kokemusta. Ja jos me halutaan playoffeihin, niin se olisi just sopiva lisä tähän näin. Sitten Rahantuloa ei voi estää! ketä meillä olisi Patrick Kaneista antaa?
Kemel Oisko se kakkoskentään tai Kotajärvi? Ainkain rosteriin on varma pistelinko Patrick Kane kans porukkaan on loistava valinta plus Jämsen ois aika hyvä. Kemmel pelaa yhden kauden AHL:ssä kehittyy ja sitten Kemmel tulee. Mä en Kemmeliin nosta 7-5 4. Mieluummin se räty, kun se on vähän vanhempi. Mutta mulla on 2 prospektia. Mulla on O'Reilly, top 6. Top 6 hyökkääjä. Tää oli mun ekan vuoden ekan rundin pikki ja sitten Kotajärvi. Niin mä voisin nää 2 prospektia vaihtaa Kaneen. Onks huono? En tiedä. Tää Kotajärvikin olisi kyllä aika hyvä. Katsotaas nyt. Niin, mä tiedän, että Detroit hyväksyy sitä. Mä katon suoraan jotain, että haluuks Detroit vaikka mieluummin mun ensi vuoden 2. ja vaikka 3. Mä mieluummin vaihan noin kuin Kotajärven. Ehdottomasti kuitenkin. 2, 3 Kaneen. Tää pitäis mennä läpi. Hylätty. Okei. Okay. No joo, mä luulen, että mä saan Kaneen suoraan vaan johonkin trade-pikkeihin. Tai heitetään se O'Reilly. Itse asiassa se O'Reilly on aika hyvä. Musta tuntuu, että tää äijä ei muutenkaan mahu mun NHL-rosteriin. Mulla on hyökkäyskin niin stacked. Niin heitetään O'Reilly. Ja nyt mä tarjoan jo liikaa. O'Reilly ja... Nyt on arvo liian vähän. O'Reilly ja 2. Patrick Kane. Musta tuntuu, että se on aika fair deal. Ja win-win kaikille. Okei, vaihto hylätty. Jännä. Todella jännä. Tarjoamisen arvo ei ole riittävä. Okei. Mielenkiintoista. No, ei se kyllä paljon voi Detroit olla nyt. Saatte 6. Noniin, ei se tarvitse 1 6. Ja Patrick Kane, come on boys. Patrick Kane on joukkueessa. Paljon. Siis kesäisin on aina niin paljon hommaa tässä franchisessa. Ihan käsittämättä. Paljon mä ois livettänyt. Yli tunnin jo mennään. Aloitetaan kausi ja vedetään sitten pakettiin. Pakko tää katsoa, miten tällä jengillä lähtee toi homma rullaamaan. Mutta te sanoitte, että mun pitää antaa monoa mun coachille, jos mä haluan sen seuraavan tilalle. Tai mä nyt luotan siihen, te sanoitte, että coachin budjetilla ei ole väliä. Niin te ainakin sanotte. Mä toivon, että jos te kusetatte mua tässä, niin sit on chatin vika. Hei, missä mun coachit on? Nyt tulee Fudu. Valmentaja henkilökunta. Just näin. Mä en niinku edes... Mä en muista kumpi teistä oli semmonen, ketä mä edes palkannut, mut oikeesti. Konts, erota valmentaja. Oisko parempi? Joo. Erotetaan toi. Kontsi tosta noin. Ja Archibaldista tulee väliaikainen valmentaja. Ja sit toivotaan, että se tulee. No niin! Sitten simuloidaan runkosarja. Elliot Archibald. Mitä asiaa? Meillä oli valmentaja Elliot Archibald. Kauden alku on täällä ja meillä on erinomainen tilaisuus johtaa tätä joukkoa. Haluamme meille tavallaan. Mainitaan tavoitteemme tälle kaudelle. No siis playoffit. Pakko päästä pudotuspeleihin. Ja sä oot samaa mieltä. Aivan loistava. Noniin, tää on sillä selvä. Väärä valmentaja lähti. Sillä oli huonompi kemia kuin sen toisen kanssa. Hei, kato, tän takia me pidettiin tää Laine. Onhan se nyt kiva, kun Laine tulee, tieksä? Laine tulee vähän jubailee ja... Joo, kyllä. On 6 miljoonan. No, näin sä nyt pelaat sen top 6. Nyt. Meillä on vähän puutepaa ja myös top 6 laista, jos et ole sattunut huomaamaan. Minusta tuntuu... Anteeksi. Ai sori. Ääni jäi päälle. Sori. Livessä tapahtuu ihmeellisiä asioita. Tiedätkö, jos mä rekkaisin, mä vaan ottaisin ton uudestaan, mutta livessä ei pysty. Mutta tää on hyvää tämmöstä autenttista. Eteenpäin vaan. Okei, lisää palkkaa coachille. Tää on kyllä rentoa oikeasti, jos coachin budjetille ei ole väliä, niin mä vaan annan coachille niin ihan jäätävän määrän massia ja tänne näin. Ei haittaa, vaikka sä et halua asua Suomessa. Ei sillä ole mitään väliä. Laittaa pari miltsiä ekstraa pankkitilille, niin totta kai sit lähtee. Maksimipalkka vaan suoraan. Toimiiks tää peli oikeesti näin? Ihan käsittämätöntä. Paljon sulle pystyy antaa? 7 milliä. Kyllä nyt kiinnostaa, joo.
Sitten katsotaan nuo kentät nyt ennen kuin aloitetaan kausi, koska mä en edes kattonut. Patrick Kaneille pitää saada tosiaan roolikuntoon. Eli Marner, Rossi, Lundell, Foligno, Granlund, Kane. Siis minkä takia coachi haluaa laittaa Patrick Laineen neloskenttää? Valot päälle nyt. Kyllä Kane, Laine, Granlund on muuten todella... Kuka tässä kentässä puolustaa? Ei yhtään kukaan, mutta tää on videopeli. Toivotaan, että se toimii. Lähdetään tuolla kakkosella Lundell, Rossi, Marner. Tää kenttä tarvii kyllä sniperi. Mitäs mä annan Patrick Laineelle ykköskentän tonti? Se kenttä saa vielä +2. Lähdetään kokeilemaan. Marner heittää lättyä ja sitten Patrick Laine. Kiekko häkissä. Yes, ja pakisto näyttää hyvältä, mutta totta kai Truba nyt piti saada ylöspäin täältä totta kai. Ja miksi täällä on ihan väriä Eviltessäkin. Hyvä, että kävin tsekkaamassa. Viime vuonna kun mä tein noi erikoiskentät, niin mä huomasin sen, että kun mä käytin vaan parhaita kenttiä, coachien parhaita kenttiä, niin noin mun erikoistilanteet toimi paremmin. Niin kauden alussa mä menen silleen, että pelin valitsemat ylivoimat ja alivoimat, ja sitten jos ne ei toimi, niin sitten mä lähden muuttaa niitä. Mutta totta kai mä nää kentät teen. Eli Sandin, Truba, Mikkola, Jokiharju, just näin. Ja sit mä kysyn Spurgeonilta, jos se haluaisi pelaa tuota vasenta puolta. Armia tonne. Noin. Mulla on nyt muuten yksi ekstra pelaaja tässä kokoonpanossa. Onks Nick Foligno penkkimiehi? Ei kai. Monta suomalaista mulla on? 1, Laine. Lundell, Granlund 3. Kiviranta, Kotkaniemi 6, Kakko 7, Armia 8, Mikkola, Jokiharju 10, Sinö 10. Okei, eli mun ei tarvi lisää rätyä tänne. Annunen 11. Mulla on itse asiassa ekstra suomalainenkin täällä vielä. Joten räty on nyt siinä Viltissä sitten. Mut tsekkaa vielä nopeasti AHL, kunhan Kemmel on ykkösessä, just näin. Ei tarvi muuta. Räty takas AHL vuodeksi. Okei, jes. Mä teen sen vielä. Kentälliset. Oho, nyt mä menin väärään paikkaan. Niin, siis onks niin, että pelaaja tosiaan kehittyy AHL:ssä paremmin kuin NHL Viltissä? Se saattaa olla näin. Mä ärsyttää, kun tässä ei ole semmoista nopeat tapaa. Kokoonpanosiirrot. No niin, no täällähän se itse asiassa. Sulla on itse asiassa nyt tasan 10. Sulla on 7 hyökkääjää suomalaisia, eikä 8, jos oikein katso. Okei. No pitää katsoa uudestaan, jos joku lähtee sit pois noista. Eli nopeasti vielä räty tonne alas. Saatte nyt vähän enemmän franchise-kontsaa. Tosiaan yleensä mä yritän pitää nää tunnissa, mut pakko nyt on... Mulla nyt on itekin pakko kyllä nähdä, miten tää jengi pärjää ton kesän jälkeen. Oli niin paljon eri hankintoja. Joku 10-15 peliä mennään kattoo kautta, ollaanko me nyt tehty ihan farssi vai ei? Eli tällä hetkellä jännitetään sitä coachia, tuleeko coachi, ja sitten 2 keskustelua pitää käydä ennen kautta. Mä en nyt aseta tavoitteita pelaajille, koska siinä menee oikeasti ikuisuus, se on vähän tylsää livessä. Mä voisin itse asiassa liven jälkeen, no ei kun aloitetaan kausi vaan, ei sillä nyt ole väliä. Mutta mä sanon Laineelle, että voiko sä pelaa vasenta laitaa? Pelaaminen kaukalossa. Sä muutenkin tykkäät siitä one-timerista. Pelityyli, pelipaikka. Laine, vasen laita hyökkääjä, ehdottomasti. Kyllä! Come on, Laine, iso! Lyhyt aikaväli, vasen laita hyökkääjä. Mä tiedän, että sä pystyt siihen, Pate. Come on. Tän takia sä saat 6 milliä vuodessa. Sitten mä tarvin Spurgeon sulta saman vastauksen. Koko kausi tässä livessä. Ei voi, hei. Vähän balttia tähän. Ei makiaa liikaa. Sitten Noniin, pelaaminen kaukalo Spurgeon. Nyt se lapa sinne vasemmalle. Pelipaikka, Spurgeon ja vasen puolustaja, please. Yes! Come on! 2 kuukauden tavoite. Kumpikaan on todennäköisempi. Mitä suurempi pelaajan sopeutuvuus on, sitä todennäköisesti hän pystyy suorittamaan. No kokeillaan Spurgeonille 2 kuukautta, Lainelle 1 kuukautta. Katsotaan mitä tapahtuu. Molemmat pystyy kokeilemaan. Loistavaa.
Mun mielestä coach ei voi tulla, jos on päävalmentajan paikka otettu. Joo, mutta se on väliaikainen coach, niin sillä ei pitäisi olla mitään väliä. Nyt voidaan simuloida runkosarjaa. Ei kun vielä, sori. Vielä kapteenit. Vielä kapteenit ja sitten mennään. Granlund kapteeni, totta kai Marner A ja Mikkola A. Joo, samat kuin viime vuonna. Noi on loistavat. Noniin, veikkauksia chatti. Kuinka monta peliä tää joukkue pelaa runkosarjassa? Te ootte valehdellut mulle! Aion hyväksyä tarjouksen, mutta sinulla ei ole tarpeeksi budjettia sopimustani varten. No onhan siellä budjetilla no niin. Chatti sabotoi, fanit sabotoi GM Tammenpää toimintaa. Sanotaan eka, että coachin budjetilla on mitään väliä, ja sit coach ei hyväksy. 82 voittoa olisi aika chilli. 60 voittoa, 0 voittoa. Owner modessa ei voi ylttää budjettia. Aha, no niin. Ei oo totta. Ja mä annoin turhaan sille coachille mono. Voi. Katsotaan, okei, nyt kauden eka peli ankkoja vastaan, mutta nyt käydään katsoa oikeesti. Palkkaa henkilökunta. Onks meillä tähän budjettiin mitään rahaa? Meillä olisi 1,8 milliä palkkaa. No täällä olisi pari coachia, B-coachia, 2 B-coachia. Mä katon, sopiiko se kumpikaan meidän järjestelmään. 64% ja 60. Voi. No, 64% on ihan hyvä. Mennään siinä. Ei nyt ole parempaa. Saat 1 vuoden. Ei enempää. Mä selvitän tämän coachitilanteen vielä. 1 vuosi saat ton maksimibudjetin. Kyllä se nyt vuodeksi pitäisi riittää. Kuinka monta kertaa sanoit owner modus? Ei. Teillä tulee kommentteja niin paljon, että mulla menee ohi välillä. Ja sit kun yrittää itse käskettyä tähän, niin menee helposti ohi. Mutta hei, ensimmäinen peli Anaheim Ducksia vastaan. Katsotaan miten kausi lähtee. Kotipeli vielä ankkoja vastaan. Suomessa on paljon ankkafaneja, koska Teemu Selänne, mutta siitä ei mietitä nyt. Pitäisi varmaan toi Mighty Ducks Conwaykin ottaa tuolta takaa pois. Jes, ensimmäinen erä. Ja kausi alkaa Ducksin 2-0 joholla, toinen erä. Aivan katastrofi start. 6-0 turpaa kauden ekasta pelistä. Fanit heittää. Siellä on limut jäällä, bisset jäällä, pelipaidat jäällä niinku Torontos konsana. Aivan täys katastrofi. No niin, mä simuloin tän ekan kuukauden, ekan puolitoista ja sit mä jätän kauden tähän ja katsotaan sitten millaisia muutoksia, jos muutoksia ollenkaan, pitää tehdä ensi jakson alussa. Eli täällä on Toronto toinen marraskuuta. Mä luulen, että tää on täydellinen paikka lopettaa jakso. Noniin, hei, Spencer coachiksi. Katsotaan, mitä uusi coach toimittaa. Uta, kamo. Nyt voitto, boys. Nyt voitto. Voitto, Uta. Kamo. Ja 5-1, okei. Ekas pelistä selvittiin. Nyt mä yritän vähän tarkemmin katsoa noin vapaat pelaajat. Yes, okei. Hei, te puhutte sit Rimpisestä. Mulla on Rimpini. Mäkin kyllä Toope äijä. Niin mä ekan vuoden draftissa varasin Rimpisen, niin teinkin. Okei, 2-1 rekordi. Jatketaan Columbus 3-1, loista Florida. 5-1 ja 0. Hei, tulkaa vaan fanit, heittäkää ekan pelin jälkeen ne pelipaidat kentälle. Heittäkää vaan. Kattokaa mitä mä oon rakentanut. Porukka dissaa ihan törkeästi. Mitä asiaa, Pate? Olen onnistunut. Ai. Ja Pate tykkää pelaa vaset laita. Mä tiesin, että Pate laittaa sitä timeria uuniin. Loistavaa, Pate, loistavaa. Uusi coach ihan hullu, just näin. Pittsburgh. Siinä tuli pari häviöä, mutta silti 6 voittoa, 3 häviöä. Aivan loistavaa. Winnipeg, voitto. 10 peliä pelattu ja 7-3. Ja nyt jakso loppuu Toronto Maple Leafsia vastaan. Tästä voitto, niin lähdetään kyllä niin rotsi auki tonne kylille, että kusin on saman tien päähän GM:lle just joo. Ensimmäinen erä. 2-2. Foligno, Nylander, Sisikäs. Mun neloskenttä suorittaa.
Toinen erä. 5-4. Armia 2-2-1. Loistavaa. Viimeinen erä. Ylläpidä sitä hallia. Joo, pitää tehdä se. Ja Rossi 6-4. Loistavaa. Eikä se haittaa, jos hallilla vessa vähän vuotaa, kun jengi tekee häkkejä. Come on. Matthews ei voi sulla 3 maalin johtoa Torontoa vastaan viimeisessä erässä. Onko se edes mahdollista? Niin Joker-tiimi muutenkin. Hei! Matthews tehnyt 2 jo. Älä jaksa. Noniin, pakko mennä katsoa yhtä peliä tästä tämän jakson aikana. Viimeinen minuutti. Mä hyppään tänne valmentajan paikalle. Torontoa vastaan. Saadaanko maalijohto pidetty? Laitetaan kamera lähetykseksi. Yes. Noin. Noniin, ja tiivis puolustus. Me johdetaan 7-6. Bobby... Mä en tiedä, mitä meidän maalivahit on pelannut. Pitää katsoa jengin pelaajien tilastoja kohta, mutta tuntuu, että me ollaan päästetty semi paljon maaleja omiin. Minuutti 20 kellossa. Suomi-fanit, kato ne seisoo! Eihän Suomessa ikinä seisota, kun suomalainen NHL-jengi sytyttää. Patrick Laine. Tässä on YV vielä. Eihän nyt YVllä voi ainakaan päästä AV-häkkiin. Siis jengi dissas Lainetta, mutta Laine on hypännyt ykköskentän rooliin, voittavaa organisaatioon. Pystyy sopeutumaan vasempaan laitaan. On se. Marner, Sundin, Rossi, Laine, Rossi. Laittaa etusesta. Olis mennyt Vollille Game 7:issä. Rossi. Marner. Ja Patrick Laine. Laittaa vaan mikään mylly täällä. Lähden pelaa paremmin kuin minä hutis. Kubel. 40 sekuntia. Ei voi riittää enää. Nyt lähtee varmaan veskari pois. Eikö se ota veskaa pois ollenkaan? Rossi. Alueelle. Lundell. Ja mikä... Siis herran jestas, eihän mä ikinä nähnyt, että mun franchisenkin pelaa näin hyvin. Ihan uskomaton. Rossi. Sundin. Ja Mitch Marner. Uskomatonta. Se on siinä. 8-6 voitto Torontosta. Ja kaus alkaa 9 voitolla ja 3 häviöllä. Siis... Mulla oli eka niinku ajatus, että jengi playoffeihin, mutta mähän rupean haaveilemaan paljon isommista asioista. Onko Stanley Cup mahdollinen? Vai lähteekö Mopol moottoritielle? Huhhuh. Ai niin, sori, joo, 8-3, ei 9-3. Kyllä, 8-3 aloitus. Juuri näin. Laineelle 2-9. Eikö Laineella ollut oikea numero? Mulla meni ihan ohi. Joo, ehdottomasti Laineelle 2-9. Eihän se millään mulla voi pelaa. Hienoa. Ei Matthewsit, Giordano, ei... Bobby, hei! Eihän täällä välillä enää ollut mitään väliä, mutta noita ei niinku ihan liikaa tällä kaudella niinku mielellään. Ollut viihdyttävä matsi Helsingissä. 15 maali ilta. Lainella oli 92. Niin, joo. Se on varmaan suoraan sieltä Montrealista sitten. Noin. Loistava voitto. Käydään tähän jakson loppuun vielä. Katso vähän pelaajatilastoja, ketkä on suorittanut kauden alussa ja ketkä ei. On kyllä ollut paljon parempi startti kuin mä luulin. Mä luulin, että tää tulee olemaan aika samaa. Onhan parempi jengi kuin viime kaudella. Mutta mä ajattelin, että tää tulee olemaan kuitenkin aika samaa niinku rekordilta. Että vähän taistellaan sit siinä pudotuspelin niinku molemmin puoli. Mutta tää on ollut niinku... Me ollaan tällä hetkellä ihan NHL:n parhaita joukkueita. 11 peliä, 8 voittoa. Marner 18 pistet, Rossi 18, Patrick Laine. Siis fanit dissaa. Yli puolet jengistä sanoo, että pidä Garland, mutta Patrick Laine, 8 maalia, 11 peliä, 17 pistettä. Patrick Laine is back, laukaisuprosentti 19. Joel Armia neloskentässä 8 pistettä, aivan sairasta. Ketäs täällä sitten ei suorita? Patrick Kane -4 kakkoskentässä, Granlund -2, 7 pistettä. Eli selkeästi kakkoskenttä ei suorita, Lundellilkin vaan 4 pistettä. Okei, ja Kotkaniemi -7 kolmoskentässä. Eli
kakkos- ja kolmoskenttä, siellä nyt on ongelmat, mutta 1 ja 4 kantaa tätä joukkuetta. Siis Rahantuloa ei voi estää! maalivahti. Voitko tehdä mulle oma aitio tonne kotihalliin? Äijä on kyllä maksanut klubipaikoista, voipa tehdä sulle aitia. Bobby, ja hei, Justus Annunen vähän niinku haistelee ykkösveskarin paikkaa Bobilta. Bobby alle 90% kauden alkuun ja Annusel 92, mutta Bobikin voittaa pelejä, se on kaikki kaikessa. Karlandin tilastot, okei, käydään kattoo. Mihin se, niin Karlandi, eihän se nyt, jos te nyt Laineeseen vertaatte, niin eihän se nyt siellä lähde ollenkaan. Kattokaa nyt, ei näy äijää -7. Oi. Coach vaan huutaa Garlandille, että Ne voit 2 metrin syötös mennä 3 metriä ohi. oho, uskomatonta. Noniin, jakson loppuun mä annan katon vielä noi ketjut, että miten toi coach on vaikuttanut. Onko se vaikuttanut näihin pluskemialla? On. Ykköskenttä +2, +1, hyvä. Ja sitten, no joo, aika samaa kuin ennen coachia, että ei nyt silleen isoja muutoksia. Mut hei, äijät, nyt tähän loppuu live. Mä voin vielä off-streamissa vaihtaa noi Laineen numerot ja noi on sen verran tylsiä noi omistajan ylläpidot, että mä en nyt niitä teille näytä, mutta mä yritän katsoa noi budjetit kuntoon tuolta omistajamodesta ja korjaa vähän hallia ja näin, mutta. Tästä jatkuu tilanne sitten ensi viikon keskiviikkona. Joka keskiviikko kello 3 franchise-liveä, joten palataan silloin. Hei, kiitos äijille livestä. Oli ihan uskomaton live. Kiitos paljon kaikista superchateista, donateista. Iso kiitos. Jesim on ihan törkeästi. Iso tuki. Ei voi kiittää tarpeeksi. Ja ei mitään. Palataan franchise-modella ensi viikolla. Kiitti ja